FC Kiisto vastaan FC Lahti. Homman nimenä Suomen Cupin neljännes välieräottelu. Ja panokset tässä ovat selvät. Voittaa jatkaa. Ja tappiolla sitten Suomen Cupin taivaalla sitten päättyy Jääskään. Nyt on Lahdella erinomainen hyökkäyksen paikka. Ne lähtee virtaa hakemaan hyvää syöttöä. Hyvä syöttö löytyy sieltä välistä. Tällä kertaa kuitenkin siinä Josun jatko menee kuitenkin ohi Kiiston maalista, mutta siinä erinomainen syöttö oli sinne linjan väliin Eemeli Virralta. Tällä kertaa Pylväisen avauksen katkaisee Lahti nopeasti. Pallo jälleen valkopaidoille. Nyt lähtee sitten Mäsenuun. Laukaus lähtee matalana hiukan ohi sieltä. Nyt lähtee Lahden vapaa potku. Suora laukaus yritys. Mutta kuitenkin Juusolan pilli soi. Vaikka komeasti pallo oli, sille ei ollut etukulmaa kohti. Täällä ei kuitenkaan äänipalkkeita ollut syytä sen enemmän venytellä ainakaan vielä, koska se pilli soi siinä vaiheessa, kun pallo oli jo menossa kohti maalia. Löytämme ihan loppuun asti, koska pallo näyttää aika helposti painuvan kohti yläkulmaa. Mutta erotuomari Juusolan pilli on soinut tätä ennen, ja tätä maalia ei sitten täten voidaan hyväksyä. Kiisto lähtee hyökkäämään nyt hyvän näköisesti paikkaan aukemassa Karri. Karri lähtee etenemään. Lähteekö laukaus? Kyllä lähtee laukaus ja Rakowski torjuu. 24. peliminuutti täyttynyt ensimmäistä kertaa Rakowski torjuta töissä. Lauri Karri pääsee siinä lähentelemään saksalaisvahtia Belekissä leireillen. Siellä pelattiin kaksi kovatasoista ottelua. Toisen ottelun Lahti hävisi 0-2 lukemiin ja toinen ottelu sitten päättyi maalittoman tasapeliin. Nyt tulee paikka Lahdelle ja sieltä pääsee sitten irtopallosta iskemään pallon sisään Tomi Kult. Tässä ottelussa kärjessä avannut Kult sitten räppää tuon irtopallon sisään. Näin Lahti siirtyy täällä 0-1 johtoon. Puoli tuntia juuri ja juuri pelattu. Ja näin sitten Pylväinen torjuu tämän laukauksen, mikä tulee tuosta rangaistusalueen rajalta. Lähtee Asenuun. Ja näppärästi Asenuun kyllä tämän laukauksen sitten lähettää siinä. Pylväinen torjuu pallon eteensä, meikä puolustajalle paikalla. Ja näin sitten Tomi Kult laittaa roskat roskakoriin ja näin Lahti. Hosun nosto eteenpäin ja lippu pysyy maassa. Nyt on paikka tulla siellä Lahdelle. Lähtee siinä hoitamaan maalivahtia kyllä vaan, mutta maali mutta tyhjyttää, mutta hyvin siinä puolustaa loppuun asti keltapainet. Ja tällä kertaa maali varjeltuu tässä tilanteessa. Erinomais siinä Kiiston puolustus pelaa tilanteen loppuun asti. Siinä Pylväinen joltain osin pelattiin jo ulos tilanteesta, mutta tästä tilanteesta ei Lahti. Me onnistu lisämaalia iskemään. Se nostaa palloa boksiin. Teemu Jäntti siellä nousemassa tilanteeseen. Pallo jää edelleen siellä FC Lahdelle. Jäntti osun pallo maali edustalle Asenuun paikassa. Ja hän nikkaa sitten hyvästä tekopaikasta ohi Kiiston maalin. 43. peliminuutti täynnä. Hyvä tekopaikka siinä Lahdella. Pistää tähän ensimmäisen puolijan loppuun. Lukemat 0-2 tällä kertaa pallossa. Lagerblom hyvä peli sinne laittaa. Osu. Espanjalainen pelaa pallon takaviistoon, mistä löytyy Kubron. Kubronin keskitys. Pallo edelleen pelattavissa ja hieno akrobaattinen suoritus siinä tällä kertaa tulee Teemu Jäntiltä, mutta ei kuitenkaan maaliverkko. Juusola näyttää, että ei mitään rikettä tässä. Ja näin sitten tähän päättyy ensimmäinen puoliaika. Lahti puoliaika johdossa 0-1 pumpaa leirin pelaajavaihtoja. Virta. Virran kaukolaukaus on hyvännäköinen kaukolaaki. Sieltä lähtee Pylvänäinen, ei suinkaan Pylvänäinen, vaan Pylväinen. Tällä kertaa kuitenkin vaan pystyy siinä katseella seuraamaan, kun hänen ohi tämä laukaus menee. Mutta ei mene maalipuiden väliin. Mutta hyvä kokeilu, se lähtee heti tähän toisen puolen. Nyt pitää palloa tänne laittaa William Tuisku. Nyt on paljon tilaa Tuiskulla. Lähteekö nostopoksiin? Kyllä vaan hyvä jatko tulee ja nikkaus menee ohi. Rakowski vartioman maalin. Kiisto hyökkäämään vastaan tai olisi hyvät eväät tälle. Vasemmalta varten lähtee sitten etenemään. Nyt hyvä syöttö sinne tulee William Tuisku. Tuisku. Nostopoksiin on hyvä. Lähteekö laukaus? Kyllä lähtee hyvän näköinen laukaus kun takakulmaa. Erinomainen suoritus siinä Riku Jääskeltä. Pallo rinnalla alas ja tiukka laukaus kohti takakulmaa. Rakowski saa seurata vaan katsella kun pallo menee sitten lopulta hänen vartioman maalin mukavan näköisesti hyökkäämään. Joten kyllä tässä tasoitusmaali. Tasoitusmaalin mahdollisuus totta kai on. Kult pääsee tekopaikkaa pienestä kulmasta lähtee. Hyvä harhautus. Ja pallo kohti etu yläkulmaa ja pallo maaliin. Ei siinä kuinka Kult lähde hakemaan laukausta, vaan pelaa siihen viereen Asenuille. Asenu sitten siirtää täällä 0-2 Lahden johtoon. Komeasti pelattu tilanne. Hyvä syöttö sinne boksiin tulee. Kult malttaa mielensä, pelaa siihen kaverille viereen ja
Asenu sitten siirtää Lahden täällä 0-2 johtoon. Tässä nähdään tämä hyvä pallo sinne boksiin, tulee se leijalle ja siellä kiiston Tomi Paanasen yli. Kult malttaa mielensä, hyvä siirto vihreä. Asenu. Jäsihuudot jälleen siellä kaikuu. Tällä kertaa osuu pallossa. Uudestaan Asenu kesyttää palloa hienosti siinä. Niuta. Osu ampuu. Ampuu kohti etukulmaa, mutta tilanteen liimaa tällä kertaa sitten Jukka pyydestään Niutalle. Miestä olisi boksissa. Ranskalainen lähtee etenemään. Ohittaa siinä vartioijan. Osu. Laukaus lähtee tällä kertaa Tomi Kultin lapikkaasta. Hän hakee tällä laukauksella illan toisto. Ja nyt sitten katsotaan tämä pilkku. Kubron ampuu vasempaan kulmaan ja hyvin siinä Jukka Pylväinen aavistaa, mutta espanjalainen osuu sitten siirtää täällä Lahden 0-3 johtoon. Tähän elästi pallo ei koskaan tule. Martinen taistelee siinä William Tuiskua vastaan. Tuisku lähtee etenemään. Tuiskun pallo boksiin. Paikka tulee, pallo tolppaan. Pallo pamahtaa tolppaan. Oli jo katsominen, että kimmahtaa sieltä maali sisältä. Ei suinkaan. Tolpassa käydään kiiston maali erittäin lähellä. Jälleen tahdit puolen tunnin paikkeilla. Ensimmäisellä puoliajalla. Virta. Martinen. Pallo boksiin. Ja jatkaja löytyy ja pallo maaliin. Lukemat 0-4. Teemu Jäntti pääsee tilanteessa puskemaan. Hän puskee sitten pallon takakulmaan ja näin sitten lukemat täällä alkaa olemaan jo sellaiset, mitä tähän otteluun lähdettäessä joissain arvioissa olisi voinut miettiä. Lahti tekee tällä hetkellä sitten kiistosta hakkelusta. Asenu lähtee nyt etenemään pallon kanssa. Lainaako palloa viereen lainkaan? Ei lainaa, vaan pallo komeasti tolpan kautta verkon perukoille. Ja Lahti 0-5 johtoon. Asenu illan toinen osuma. Hyvän kuljetuksen päätteeksi tarkka laukaus tolpan kautta sisään. Nyt lukemat täällä siis 0-5. Jasin Amin Asenu maalin tekijänä toistamiseen tässä toisella puoliajalla. Oman riiston päätteeksi pitkä kuljetus päättyy sitten komeaan laukaukseen. Mielessä tämä peli on ollut mukava katsoa ja varmasti myöskin mukava tulkita. Tämä ottelu päättyy siis kiistoon Lahti 0-5. Niin siinä mielessä mukava.